Nyt, tervetuloa. Mistä me puhutaan tänään? Jesril, mistä me puhutaan tänään? Terveys ja hyvinvointi. Kyllä. Viikon teema on terveys ja hyvinvointi. Entä tämä aihe? Lue. Näetkö sinä? Joo, Herman. Mikä? Fiilis. Mikä fiilis? Joo. Mikä fiilis sulla on nyt? Jesril. Iloinen. Okei, okay, eli tämä. Joo, sä oot iloinen. Että Herman, mikä fiilis sulla on nyt? Anteeksi? Onko tämä? Mikä fiilis sulla on nyt? Ruma. Ei ruma. Surullinen esimerkiksi tämä. Surullinen tai tämä iloinen. Jesryl on iloinen. Entä German, oletko surullinen? German, oletko surullinen? Olet. Miksi? En puhu suomea. Okei, joo. Sä et puhu suomea siksi. Siksi olet surullinen. Joo. Kuka tuli? Pieni hetki. Nusrat, tervetuloa. Kiitos, moi. Joo. Moikka. Mikä fiilis sulla on nyt? Oletko iloinen vai surullinen? Iloinen. Iloinen, joo. Miksi? Miksi tämä? Koska on oppitunti. Joo. No niin, joo. Koska on oppitunti. Hyvä. Nyt katsotaan, mikä fiilis mulla on nyt. Esimerkiksi tämä. Mua itkettää. Onko sulla joskus tämä, Nusrat? Kyllä. Joo, kyllä. Minä kirjoitan. Mua. Aha. Anteeksi. Ootepa hetkinen. Nyt. Joo. Mua itkettää. Joo. Miksi sua itkettää joskus, Nusrat? Miksi sua itkettää? Miksi? Kuka? Minä? Joo. Koska perhe on far, pitkä. Joo, kaukana. Joo, kaukana. Kaukana, Suomesta kaukana. Kyllä. Missä sun perhe on? Filippiineillä. Filippiineillä, joo, kaukana Suomesta, kyllä. Ja sua itkettää. Joo, sano uudestaan, sano. Mua itkettää, koska mun perhe on kaukana. Suomesta. Joo, from Finland. Kyllä. Joo, mun perhe on kaukana Suomesta. Mua itkettää joskus. Okei. Okay. Entä tämä? Mua joskus harmittaa. Harmittaa. Mä kirjoitan. Mua harmittaa ja mua surettaa. Mua surettaa. Joo. Jesryl, joo. Harmittaako sua joskus, surettaako? Mikä on surittaa, surullinen? No, tämä, kyllä, olen kyllä. Surullinen. Joo. Joo. Miksi? Joskus elämä on vaikea. Elämä on vaikea, hankala, joo. Okei, okay. Ja esimerkiksi raha ei ole.
Tai suomen kieli, okay. Kyllä. Joo. Esimerkiksi en osaa mitä? Puhua hyvin suomen kieli. Okei, okay. Joo. En osaa puhua hyvin suomeksi. Joo. Tai sitten mulla ei ole rahaa. Kyllä. Mulla ei ole rahaa joskus. Ja mua surettaa. Surettaa. Eli olen surullinen, kyllä. Olen surullinen. Itkettääkö sua joskus? Yes, joo, joskus. Joo. Miksi? Minä miksi? Vastaus, joo. Koska perhe, vai mitä? Joo, okay. Kyllä. Okei, okay. Joo. Perhe on kaukana Suomesta. Hyvä. Sinä olet vastannut ja joo. Anteeksi. No niin, eli tämä. Mua itkettää, minä itken, joo, mua harmittaa tai surettaa, olen surullinen. Onko okei nämä? Okei. Harmittaa sama kuin surullinen. Joo, surullinen olen, kyllä. Harmittaa, surettaa, kyllä. Okei, hyvä. Pieni hetki. No niin, katsotaan lisää. Tässä kuvassa. Mua ei sureta. Ei. Iloinen. Iloinen, kyllä. Ja tämä, mikä se on? Tämä. Hymyili. Hyvä. Joo, se on hymy. Joo. Hymy, joo. Mitä tämä nainen tekee? Mitä nainen tekee? Hymy. Hymyilee. Kyllä, hymyilee. Nainen hymyilee. Okei. Minä kirjoitan mua. Ei sureta. Ei harmita. Ei itketä. Mitä? Iloinen. Mua. Hy. Hymyilee. Joo. Kerman. Oh. Mua hymyily. Hymyily. Mua hymyily. Tää. Joo. Kato. Surettaa. Harmittaa. Ja tämä. Hymyilyttää. Hymyilyttää. Hyvä, kyllä. Hymyilyttää. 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 Joo, minä hymyilen. I smile. Minä hymyilen. Mua hymyilyttää. Kerman, onko sinulla tämä joskus? Hymyilyttääkö sua? Ei ymmärrä. Ymmärrä. Eli tämä, onko sinulla joskus, sometimes, hymyilyttääkö sua? Joo. Vai ei? Joo. Joo, totta kai. Esimerkiksi on kesä. It is summer. Yeah. Yes, and I smile. Kyllä, kyllä. Hymyilyttää joskus. Ja tämä? Mitä? Nauraa. No. Minua, mua. Naurattaa. Tosi hyvä, kyllä. Mua naurattaa. Joo. Mua naurattaa. Kyllä. Naurattaako sua joskus, Nusrat? Jesru? Naurattaako sua? Kyllä. Joo. Miksi? Kun olin ystävän kanssa. Okei. Sitten puhu ja naurattaa. Joo. Joo. Olen ystävän kanssa. Me puhutaan,
me jutellaan. Joo, ja mua naurattaa, kyllä. Onko sulla suomalaisia ystäviä? Joo, kyllä. On. Kyllä. Hyvä, okei. Okay. Minulla on yksi. Minäkin. Okei, okay. Sinullakin, joo. Joo. Sinullakin, kyllä. Hyvä. Yksi riittää. One sometimes enough, one friend. Joo, kyllä. Yes, kyllä. Okei, okay. Yksi riittää. Entä tämä? Ei itketä. Pelkää. Ei. Joo. Hyvä. Joo. Kato. Harmittaa. Naurattaa. Tämä? Pelkää. Pelkää. Pelo. Pelo. Pelottaa. Pelottaa. Kyllä. Mua pelottaa. Mua pelottaa. Joo. Miksi? Miksi mua pelottaa? Nusrat, miksi? Mua pelottaa. Miksi? Ehkä on pimeä esimerkiksi. Pimeä. Joo, pimeä. Joo, it is dark. Pimeä. Onko täällä mitä? Joo, tässä esimerkiksi tässä kuvassa kato. On pimeä. Joo. On pimeä ja mua pelottaa. Pelottaa. Tai kauhuleffa. Kauhuleffa. Horrorfilm. Oi oi. Joo, esimerkiksi tämä. Tai tämä. Joo. Mua pelottaa. Kyllä. Kun katson kauhuleffa. Kyllä. Hyvä. Okei. Pelottaa. Odota. Joo. Ja nyt olisi tämä. Mikä fiilis? Vihainen. Kyllä. Vihainen. Vihainetta. Hyvä. Nusrat. Sinun versio? Jesryl? Joo. Viha? Mitä? Vihainittää. No, hyvä. Vihastuttaa. Vihastuttaa. Vihastuttaa, joo. Vihastuttaa, mä kirjoitan. Tai suututtaa, voi olla. Suututtaa. Joo, mua suututtaa, mua vihastuttaa, mua raivostuttaa, mua raivostuttaa. What does that mean? Mua. Minua, minua, mi. Ah. Joo, mua, minua. Joo, tämä pieni vähän. Suututtaa. Like I'm angry little, not much. Mua suututtaa. Okei. Okay. Vihastuttaa enemmän, more. I'm angry. I hate something. Mua vihastuttaa. Ja tämä paljon, tosi paljon raivostuttaa. Okei. Okay. Yes. Kyllä. Suututtaa. Joo, lapsi esimerkiksi kotona. Lapsi ei lapsi, ole joo. Kiltti. Joo, tumma lapsi. Joo. Ja sinua suututtaa. Vähän, joo. Tämä on ok, ihan ok. Vihastuttaa ei ok. Vihastuttaa ei. Enemmän. More feelings you have. Bad feelings. Joo. Very angry, and that is like most angry, raivostuttaa. Joo. Yes, Ru? Joo. Mikä sulla näistä? Tämä, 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 joskus. Yeah. Suututtaa, joo. Suututtaa, joo. Miksi? Lapsi? Ei ole lapsi. Mies. Ei ole lapsi, okei. Mies. Okay. Mies. Joo.
Mitä mies tekee? Drink. Aha, olutta. Joo, joskus. Joo, joo. Mun mies juo olutta, drinks beer. Joo. Ja mua mitä puhu? Puhu. Suututtaa. Joo, mua suututtaa, kyllä. Joo, ei paljon. Ei, joo, vähän. No entä tämä raivostuttaa, oliko sulla, Jesru, tämä? Ei. Ei koskaan. Ei vielä. Ei vielä, okei. Nusrat, kiitos. Joo. Joo, oliko sulla tämä raivostuttaa? Ei. Ei, tämä vihastuttaa. Joskus. When something you hate. Joo. Oli. Joo. Oli. Miksi tämä? Naapuri, maybe neighbor. Mies, lapsi, ei. Mies, ystävä. Kuka? Mies. Mies, ahaa. Mitä mies tekee? Hän poltaa. Anteeksi? Poltaa. Tupakkaa. Joo, tupakkaa. Smoking. Ahaa, okei. Okay. Joo, mun mies polttaa tupakkaa. Joo, ja mua tämä vihastuttaa. Vihastuttaa, joo. Like you hate it, yes? Joo. Joo, vihastuttaa mua tämä. Okei. Okay. Onko lapsia sulla? Joo, pieni lapsi. Okei, okay, pieni lapsi. Suututtaako sua joskus? Joo, joskus. Joskus, joo. Lapsi ei ole kiltti. Okei, okay. Joskus suututtaa, kyllä. Onko okei nämä? Suututtaa, vihastuttaa, ok? Joo, joo. Ok, hyvä. Hetkinen. One second. Joo. Ja sitten olisi tämä. No niin. Mitä miehellä on? Kato, tämä. Lasku. The bill. Lasku. Oh. Kyllä, Kerman tietää. Lasku. Joo. Ja mikä fiilis? Huolistunut. Sorry? Huolistunut. Kyllä, kyllä. Minua huolestuttaa. I think in English it's worry, yes? Joo. Worry, kyllä. Mua huolestuttaa. Miksi? Mua huolestuttaa. Miksi? Onko ei mulla rahaa? Ei ole rahaa. No niin. Raha on loppu. Joo. Koska mulla ei ole rahaa. Mitä tehdä? What to do? To pay? Maksaa. Laskuja. Tai laskua, jos yksi jo laskua tai laskuja. Okay. 2, 3, 5. Joo. Laskuja. Ei ole rahaa maksaa laskuja. Jesryl, huolestuttaako sua joskus? Joo, kyllä. Joo. Miksi? No, koska kun mun äiti haluaa rahaa lisää. Okei. Okay. Missä sun äiti on? Missä? Pieni. Filippiineillä. Joo. Ja sinä autat. Kyllä, sinä mutta autat häntä. Haluan lisää. Okei, okay, mutta sulla ei ole rahaa. Ei ole. Lähettää to send. No money. Joo. To send to your mom. Okei. Okay. Sua huolestuttaa. Kyllä. Kyllä. Mulla ei ole rahaa.
lähettää. To send, yes. Lähettää. Filippiinille. Hyvä. Filippiineille. Mihin? Where to? Joo. Filippiineille. Joo. Ja mua huolittaa. Huolestuttaa. Joo. Huolestuttaa. Kyllä. Joo. Esimerkiksi tämä. Tai kello on. Kello on. Puoli 12 illalla. Joo. Tämä. Ja lapsi ei ole kotona. Kyllä. Lapsi ei ole kotona. Your kid is not at home. Yes. Lapsi ei ole kotona. Joo. Sua huolestuttaa. Huolestuttaa. Missä lapsi on? Entä kerman? Oh. Huolestuttaako sinua joskus? Do you feel it sometimes? Totta kai. Totta kai. Esimerkiksi, for example, miksi? Why? Miksi huolestuttaa? Koska joo. Mulla tutor ei... Joo. Hyvä. Ei soita. Soita. She doesn't call you. Or... Yeah, ei soita. Joo. Why do you know? En tiedä. Mun tyttö ei soita mulle. My daughter doesn't call to me and I worry. Joo. Minä on huolestuttaa. Hyvä. Joo. Ja minua huolestuttaa. Joo. Huolestuttaa. Mua spoken language. Mua. Uh-huh. Minua written language. Joo. Okay. Minua huolestuttaa. Kyllä. Tosi hyvä. Kiitos. Okei. Ja sitten olisi tämä. Mitä hän tekee, tämä poika? Mitä poika tekee? Hieno. Joo. He's, what is it? Thirsty. Thirsty. Joo. He's thirsty. Hänellä on jano. Pelottaa, harmittaa. Tämä. Ja? Janottaa. Hyvä. Joo, mua janottaa. Mua janottaa. Minä haluan vettä. I want water or something to drink. Mua janottaa. Joo. Miksi? Yes, Ril. Miksi sua janottaa? Kun minä menin pyöräilemään, sitten okay. Janottaa tuli. Joo. Kun minä pyöräilen. Joo. Pitkä. Esimerkiksi, joo, pitkään. Long time. Joo. You drive bike. Far. Joo. Kyllä. Kun minä pyöräilen pitkään, joo, minua janottaa. Kyllä. Tosi hyvä. Janottaa. Okei. Okay. Ja sitten olisi tämä. Kaksi kuvaa. Tämä ja tämä. Väsyttää. Kyllä. Tai sitten nukku. Hyvä. Nukku. Nukuttaa. Minua nukuttaa. Joo. Mua nukuttaa. I want to sleep. Minä haluan nukkua. Mua nukuttaa. Joo. Esimerkiksi, koska kello on 11 illalla. Yeah.
Joo, 11 illalla. Maanantai huomenta. Joo, huomenna on maanantai, kyllä. Maanantai. Huomenna, joo, kyllä. No entä tämä? En tiedä. Tämä on vaikea. It is difficult, yeah. I think. Nusrat? Ei? En tiedä. Haukotutta. Ah, joo. Haukotutta. Joo. Nyt mä muistan. Joo. Vaikea. It is difficult. Haukotutta. Haukotutta. Joo, eli tämä. Joo. Kyllä. Koska? Miksi? What I want. Koska illalla minä en nuku myöhässä. Tai ei nuku juvin. Okei. Joo. Koska viime yönä, last night, viime yönä mä en nukkunut hyvin. I didn't sleep well. Yes? Joo. Kyllä. Joo. Lue tämä. Lue. Mua haukotuttaa, koska viime yönä mä en nukkunut hyvin. Joo. Joo. Juuri näin. Kyllä. Haukotuttaa, kun sua joskus. Yes, yes, Rul. No, often, koska mun iron on low. Anteeksi, koska? Koska mun iron. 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 Now I don't understand. Koska? Is it English or Finnish now? Joo, English. Joo. Yeah, to drive? No. No, no. Mikä on suomeksi? Rauta. Fiirik. Onko fiirik? Ei. En tiedä. Something in your mouth? No? Something about health. About health? Uh-huh. Yeah. Okay. Some sickness? I'm sorry. Kyllä, koska viime mä menin lääkäri. Okay. Joo, eli sairaus, sickness, yes? Joo, kyllä. Okay, and that's why siksi sua haukotuttaa. Joo. Okay. I'm sorry, I don't know what is that sickness, mutta joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Nukuttaa, haukotuttaa, kyllä. Ja sitten seuraava olisi vielä tämä. Tämä. Kuuma teetä. Joo. Hoti and ja kylmä ja viltti, joo, tämä viltti, kyllä. Mulla on kylmä, joo. Minua, koska joo. Talvi tuli. Koska on talvi, kyllä. Minua paleltaa. Minua paleltaa. Joo. Every time when you feel little cold, or maybe not little cold, then you say minua paleltaa. You can say. Joo. Tai sinä puhut mulla on kylmä. Joo. That is the easiest verb. Joo. Mulla on kylmä. Joo. Tai sitten mua paleltaa. Paleltaa. No, uusi sana minulle. Uusi sana, hyvä, joo. Miksi sua paleltaa? Miksi sua paleltaa joskus? Why you feel cold sometimes?
Tosra, Jesru, kuka? Koska ulkona on kylmä. Okei, okay. Joo, koska ulkona on kylmä. Montako astetta? Astetta, miinus? Miinus yksi. Kymmenen astetta. Kymmenen. Moikka. Mikä sun jotain nimi semmoista on? Mostek, vai? Mikä sun nimi on? Uddin sano. Se on ok. Uddin. Uddin. Joo, Uddin. Okei, okay. Joo. Ulkona on -10. -10 astetta, Uddin. Joo. Tai -1 aste, tämä riittää. It's already enough. If only one. -1. Joo. Kyllä. On -1 sitten kylmä. Joo. Uddin, milloin sua palelta? Jos mulle tulee se kuumettaa paljon. Okei. Okay. Joo. Palelta, jos mulla on. Joo, tosi kuumetta. Siksi toi tulee se kulmalla. Korkea high. Joo, korkeampi. Joo, korkea kuumetta. Joo, mua paleltaa. Paleltaa ja sitten viluttaa, Uddin. Uddin, 2. Paleltaa. Joo. Paleltaa tai viluttaa. Viluttaa. Viluttaa tätä. Joo. So, kylmä. Sanoja. Joo. Uusi, onko? Is it? Onko uusi sana? Ei? Joo. Joo. Uusi sana. Joo. Kyllä. Eli tämä ja tämä tarkoittaa kylmää. Sulla on kylmä. Joo. Mua paleltaa, mua viluttaa. Okei? Okay? Joo. Gerhan, joo. Onko ok? Okei. Okay. Do you understand? Yes. You understand. Almost. Okay. Almost, yes. When you feel cold, you can say mua paleltaa, mua viluttaa. It means you feel cold. Joo. That feeling, what you have. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Ja sitten vielä tämä. Töissä monta tuntia. Many hours at work. Väsynyt. Harmi. Taa. Pelo. Taa. Väsyttää. Kyllä. Väsyttää. Hyvä. Kyllä. Mua väsyttää. Miksi? Koska? Paljon läksyjä. Okei. Okay. Joo, a lot of homework. Koska joo, mulla on paljon läksyjä. Joo, läksyjä. Spoken language, läksyt, homework. Läksyjä, joo. If not spoken language, what word? Mikä sana? Kotitehtävä. Hyvä, joo, kotitehtävät. Kotitehtävät, joo, läksyt, kyllä. Läksyt. Joo, Finnish kids, they usually say, of course, they use spoken language, so they say läksyt, homework, yeah. Läksyjä, joo. We, foreign people, we usually say kotitehtävät. Joo. Kyllä. Me also. Joo. Hyvä. Okei. Okay. Vielä kerran. One more time. Vielä kerran. Nämä kaikki sanat. Katsotaan. German. Oh. Joo. Do you remember? Muistatko? Esimerkiksi tämä. Minua. Mua. Itkuttaa. Itkettää. Itkettää. Mua itkettää. Joo. Ja tämä. Mua.
En ymmärrän. Joo. When I am sad, surullinen. Surullinen. Surettaa. Surettaa. Joo. Surettaa. Mua surettaa, mua itkettää. Kyllä. Joo, joo. Mua surettaa, mua itkettää. Hyvä. Jusryl, oletko täällä? Joo, kyllä. Joo. Tämä, muistatko? Joo, mua hymyilyttää. Hyvä. Mua naurattaa. Joo, mua naurattaa, mua hymyilyttää. Okei. Entä tämä? Jesryl, tämä. Mua pelottaa. Pelottaa, kyllä. Entä Nusrat, muistatko sanat? Tämä. Vihainetta. Joo, vihastuttaa. Vihastuttaa, joo. Esimerkiksi, tai suututtaa. Suututtaa tai raivostuttaa, kyllä, tosi paljon. Like I'm angry, very much, really, raivostuttaa. Okei, okay. Hyvä. Entä Udin? Joo. Udin, joo. Mitä ajattelet tämä? Sitä ajattelee... Mä tulen saa miljoonaa mun mielestä jotain. Esimerkiksi. Paljon rahaa. Joo, rahaa ei ole rahaa ja minua. Bill. Se on tai lasku jotain. Joo. Pitää maksaa lasku. Okei. Okay. Mikä fiilis? Ei ole rahaa. Lasku se on. Mikä fiilis? Fiilis. Joo, mikä fiilis? What do you feel? Se on tosi, joo. semmoista tai jännittää, tai koska paljon lasku tulee, tai mulle ei ole, tai pankissa ei ole rahaa. Joo, esimerkiksi jännittää, to be excited, okei. Okay. Jännittää, tai sitten worry, huolestuttaa. Huolestuttaa. Joo, mua huolestuttaa. Mistä mä saan rahaa? Joo, ei ole rahaa, kyllä. Onko sulla tämä joskus, Udin? Joo, joskus tulee sitten kaverin kanssa lainata. Okei, okay. Sä lainat. Joo, kaverilta, sun kaverilta, kyllä. Hyvä. Okei, okay. Ja tämä, Udin? Junottaa. Eikö janottaa. Niin? Joo. Mua janottaa. Joo, janottaa. Janottaa, kyllä. Ja tämä haluaa nukkua. Väsyttää tai jotain tai... Nukuttaa. German muistaa, kyllä. Mua nukuttaa ja tämä vaikea. Haukotuttaa. Hyvä. Haukotuttaa. Kuka? Oliko? Jesro. Okei, kiitos. Kyllä. Haukotuttaa. Joo. Vaikea. Joo. A difficult one. Joo. Haukotuttaa. Hyvä. Ja sitten oli tämä. Kaksi sana. Paleltaa. Joo, mua paleltaa tai mulla on kylmä. Hyvä. Tai viluttaa. Viluttaa. I think in English it was pieni hetki. En ole varma englanniksi. Pieni hetki. Something like feel cold. Yes, feel cold, yes. Feel cold, kyllä, to be cold, to feel cold, kyllä. Yeah, like that. Joo. So they mean same. Feel cold, kyllä. Paleltaa, viluttaa. Joo. Hyvä.
ja oli vielä tämä väsyttää mua perjantaina illalla esimerkiksi. On Friday in the evening. I'm really, olen tosi tosi väsynyt. Mua väsyttää. Joo, kyllä. Okei. Ja siinä kaikki. Mutta perjantai-illalla on aina hauska. Sorry? Lauantaina? Ei. No, kotona vasta. Joo, perjantai-illalla tai viikonloppu tulee. Siksi on hauska. Joo, kyllä. Se ilahduttaa, you know? Joo. Ilahduttaa. Pieni hetki, mä katson. German ehkä ei tiedä. Miten englanniksi ilahduttaa? Hetkinen. Cheer up. Cheer up, delight. Joo. Esimerkiksi, jos lauantai, sunnuntai sinä odotat, you wait for Sunday, for weekends, so like cheer up. It cheer up you. Yes? Ilahduttaa. Joo. Ilahduttaa. Mua ilahduttaa. Viikonloppu. Weekend. Viikonloppu mua ilahduttaa. Kyllä. Kiitos, Udin. Yes. Hyvä. Kiitos paljon. German, kiitos. Nusrat, kiitos. Jezreel ja Udin. Nähdään ensi sunnuntaina. Kiitos, joo. Kiitos. Nähdään ensi sunnuntaina. Moikka. Moi, moi, moi. Moikka, moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.